Mamy ostatnie spotkanie tutaj w Finlandii. Tu się ścigają jeszcze naokoło, ale my musimy zaraz już jechać, bo nie zdążymy do Sankt Petersburgu, Rosja. I tam się zobaczymy, co będzie się działo. O, ktoś tu napierdala hardkorowo. Nie widać dobrze, ale musimy lecieć. Narka. Mamy właśnie eskort teraz. Z przodu prowadza nas policja i nie ma lipy. Pienikin virhe tossa, niin silloin jää temppu tekemättä ja oli aika makeeta. Rikumantti haketti sinne lippua. Ei ihan näytä, että aika kääntää kelkkaa tuolla aikaa. Roussipyörällä mä vielä jotenkin tajuan, että niitä lippuja kelkaa on ihan älytöntä. Eli taitavista tyypeistä on selkeästi kysymys. Toi ei ole varmaan muutama harjoituskerran tulossa, vaan tässä on vuosia takana. Kyllä, siistiä. Todella nätti harjoitella. Ja jätkät on tosiaan tänäkin vuonna jo niin meni juottaa 2 000 huppua. Todella limiitillä vedetään superkäynnillä. Tosi siistiä.